Tervetuloa ohjelmasarjaan Opi Venäjää Jaakon ja Matin kanssa. Ensimmäisessä jaksossa kerromme, miten vaihdat kuulumiset venäjäksi. Rakka. Kaklila. Terve vaan kaikille. Tässä on Suojatuki 120-vuotias kirkko, jota tässä ollaan tänä päivänä siivottu ja kunnostettu vähän portaita. Ja nyt ollaan menossa kalastamaan ja paistamaan saslikkia. Tämä kirkko on aikoinaan suomalaiset rakentanut tähän, suomalaiset rikolliset. Ja te ei olla ensimmäisiä suomalaisia täällä kylässä. Osaatko te tien kävellä? Tulkaa käymään ja katselemaan. Mä tuun. Tie vuorille kävi viesti, uudassa kaikkea.